Nyt täytyy lähteä ulos etsimään. Mutta siellähän on aivan pimeää. Voi hyvänen aika. Minun täytyy laittaa otsalamppu. Noin. Sitten mennään. Missähän se Liina on? Ei ole lunta vielä. Tuleekohan nyt jouluksi edes lunta? Siinä sitä on Taaville mietittävää. Mutta mennäänpäs. Liina! Liina! Missä oot? Hui! No mutta. Siinä oli valtava kuoppa. Oh. No niin. Pääsinpäs. Matka jatkuu. Pysähdyn tähän ja katon vähän aikaa. Näkyykö mitään? Ei näy. Olisiko tuolla rannassa? Siispä sinne. Kuusen alla asuu metsänpeikko. Menen kysymään siltä. Se nähty. Metsänpeikko! Hei! Hei, tuolla kuusen alla asustaa Lapin Peikko. Minä käyn kyllä kysymässä, tietäisikö se missä se Liina on. Lapin Peikko! Hei! Oletko nähnyt meidän Liinatonttua? En ole. Mihin lie kadonnut? Aha. Hyvä, kiitos. Minä jatkan matkaa. Tuolla on ihmisten kota. Senkin voisi käydä katsomassa. Liina, ootko sinä täällä? Ei oo täälläkään. Okei, jatkamme matkaa. Mikä tuo ääni on, mikä kuuluu? Hah? Menen katsomaan. Täällä taitaa ollakin vähän vettä. Toivottavasti se Riina ei ole tullut tänne rantaan. Ei näy. Entäs sitten? Onkohan se mennyt saunaa lämmittämään? Äkkiä katsomaan. Täällä on sauna. Näkyykö? Ei täällä kyllä ole ketään. Liina! Ei täälläkin ole vaan niin pimeä. Ei siellä ole ainakaan. Ei näy valoja. Mihin ihmeeseen se mennyt? En jaksa ymmärtää. Taidan istua tuohon odottamaan vähäksi aikaa. Nyt minua kyllä niin väsyttää, että taidan ottaa pienet tirsat. Jatkan sitten. Mutta hei! Nythän minä hoksasin. Lähdetäänpä äkkiä katsomaan.
Liinan lempipaikka. Mutta ei. Ei näy sielläkään. Ei. Nyt on muori varmaan keittänyt puuron ja pakko mennä syömään ja jatkaa sitten etsintöjä. Jospa ne muut tontut tulis mukaan. En minä yksin jaksa kaikkia. Oho.